I'm sure you've heard of Cappadocia in Turkey. This is what it looks like for other people. And this is what it looks like for Olli Tuomas and his friends. En kerennyt telttaakaan laittaa pystyyn, kun rupes satamaan vettä kuin aisa. On vähän keititään. Keittelen tässä kanaa nyt ja toivottavasti se nyt jossain vaiheessa lakkaa tämä vesisade, niin pääsee teltan pystyyn. Itse asiassa rakeita jopa tulee. Muutamia. Mut on märkä. On todella märkä. Niin kovasti tulee vettä siihen mun telttakapia. Pitäisköhän minun ruveta jossain vaiheessa katsomaan näitä sääennustuksia? Ei ollenkaan hassumpi leiripaikka tällä kertaa. Tosin eilen kastui ihan kokonaisuudessa. Vaikka oli sadevaatteet päällä, niin paljon tuli vettä, että ei pysynyt mies kuivana. Luulen, että olen nyt nähnyt riittävästi Cappadociaa ja on tää kyllä makea paikka, niin kuin taustasta näkyy. Tänään jatkuu matka etelään kohti Syyrian rajaa lähelle kaupunkiin nimeltä Adana. Siellä pääsen leiriytymään kautta majoittumaan mun ystävän luokse ja sitten pikkuhiljaa kohti Alaniaa. Ja mikä siinä on? Suomessa kevät taitaa olla, kun koko ajan puhelin pirisee. Liekö asiakkaat soitteloo vai ketkä? Mä oon Turkissa, en pysty vastaan. Millipäässä chillipäivät sisästä rauhaa ja siihen auttaa se vihreä buddha. Pummita tulta, pummita suurta ajatusta. Kukkuluuru mitä kuuluu? No kuuluu hyvin, on selvis, säkin hyvis. Kuulukaisis selviytyjiin, en menestyjiin. Jengi pyki 4 päivää ja räppipäissä välillä lähtee käsistä tällä äijällä. Puhu läpi niin se näyttäis olevan kun käyttäis. Poika mietti oisko hiljaa vai sitten vara väyttäis. Päättikin puskea, tähän tarvii aitoa tunnetta, taitoa, mietoa. Skidistä paino mustelta. So I've been liking it not to have my Trans-Euro-Trail map updated, and I only use the Maps ME because then I don't know what's waiting for me and I would spend too much time on my phone. But sometimes this kind of stuff happens. Update your maps, brothers and sisters. No, täällä ainakin löytää helposti leiripaikan. Siitä ei ole ongelmaa. On varmaan 20 kilometrin säteellä ainoa ihminen. Huono juttu tässä ilmoitettuessa patjassa on se, että aina siihen reikiä tulee. Nyt on joki tai koski tuossa vieressä, niin pitää paikantaa reikä ja ehkä käy jopa pulahtamassa. Mahtavat on kyllä maisemat täällä ajellessa. Enkä käy kyllä uimassa. On sen verran mutaisen näköinen tuo pohja ja niin matala. Ei maistu. Huomenna suihkuu. Welcome to another video.
I left my shoes outside and it was pissing rain the whole night. And of course it started raining again. Try to be honest, I'm not good at letting down my guard. Almost crashed my bike because again the asphalt is slippery. It's a total chaos here going on. For example, he is the truck driver. The truck slided here and all the potatoes are on the ground. Could you ask, could he make half? No, they don't do that. It gives you the He full can't. thing. Yeah, they don't separate it. Okay. Otherwise they can't sell it. You don't have to finish it. You won't eat any? I'm not eating Any? No. Even although the pizza vill inte there. You don't have to finish it, it's fine. It's so weird. If Okay, one piece. Okei, suolta tai jotain. Mitä lie? I mean, it does look like a penis. I don't know what kind of penises you've seen. And I'm going to eat it. Yeah. Greetings from Alania. My father and his fiancée are in Alania right now, so I'm going to surprise them, or at least I will try my best to do it. My plan is to get the cap and new sunglasses and something that I don't look like myself, and tomorrow morning, because I know the hotel where they are staying, I will go to the breakfast table and surprise them at there. Undercover. Yeah, just me and my... That doesn't make any noise. Hotel Yldirimögly. Salam alaikum. Hello, boss. Yeah. Heart is racing because if they manage to see me here too early, I think it's a problem. I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, been set in stone, unbreakable. It's like I've always dreamed, true harmony, unmistakable, unmistakable.